sen kiven päällä, mikä on ennen sitä monttua. Etupuskuri ottaa kyllä nyt tohon kiveen, perkele. Ottaa ihan suoraan. Kokeilepas, kääntyisikö pyörät silleen, että lähtis keula menee tonne. Siitä jos se vähän vielä Nyt kokeile pyörät saada tonne suuntaan. Siinä voisi olla ihan hyvä linja. Tässä on toinen puoli näin. Mikä montun? Ei oo. Se on niinku se montun tolla puolella. Aika hyvän näköistä. Tuossa on näkin tonne päin.